steps. I lost my balance. And you know. After two steps. I lost my balance. And you know. That's when the colors started to change. And it was somewhere then I started to feel covered in chaos. Kasvamaan, muuttumaan, koska elämä jatkaa kulkuaan, sydänkin kasvaa, muuttuu, kokee kolauksia ja sen myötä sitten toipuu. Kiitos upeat, että saan olla osa tätä päivää ja teidän matkaa. Ja I love you guys. Ei muuta kuin kippiseille! Mä toivon! Vaikka ne parhaat kaverit on paikalla. Niin me oltais tosi hyviä kavereita, että vietettäis yhdessä perheinä paljon aikaa yhdessä, koska me kasvettiin yhdessä ja kaikki ne osa-alueet elämässä, bisneksessä ja kaikkialla, niin mä en pärjäis ilman sulle. Mä tiedän, että sä teet monta asiaa rakkaudesta. Mä saan me varmistaa, että ei ole sukeltaa. Veljenä voisi olla onnellisempi siitä, että veljeni on löytänyt henkilön, jonka tiedän olevan hänen rinnallaan. Riippumatta siitä, millaisia haasteita elämän matkalla saattaa kohdata. Tänään haluaisin kertoa teille kolme tarinaa. Ensimmäinen tarina tulee olemaan ajasta. Se ei ole päätös, jonka teet kerran tänään. Vaan se on päätös, joka sinun on tehtävä joka päivä.
And you know, that's when the colors started to change.